Why you block me, man? Purple! Älä... Noni, antakaa se heittää se mölli. No nyt heitti ovelle. Siihen saitille! Ihan jäätävän hyvää paskaa. Ai perse. Niera, me otti 30 minsaa. Vitsit oli hieno. Suoraan juoksen kameran crosshairi. Tää pitää kuusta sitten. Juha, tää pitää kuusta. Vähän nää vihut on säkkejä. Savu vaan istuu, me siihen istuu. Nää on kuistilla. Vähän nurkkaa. What is Fire? Noniin, hyppikää falling damage siihen. Minin päällä ja toinen on secret. Oh. Miks toi aivan toi tube? Tai juoks tässä polttoa, niin saa bännit Team Damagesta. Ai oikeesti? Joo, se huutaa mulle Discordissa naamapunaisena. Mitä paskaa? Joo, unlucky. Ei perse, mihin se paino sen polta? Siis kuulemma Secretiin heitti sen polta äsken. Voi perse. Juu, mä puskin sitä jonkun polton läpi. Joo, ei kato mitään, otetaanhan tää voittori. Otetaan tää voittori. Ja paskan paljon! Mikä on PCC? Ei